Tervetuloa Think Companylle. Voin näyttää teille vähän tiloja. Meillä on täällä 2 huonetta. Tämmönen isompi tila, avoin tila. Ja sitten tämmönen coworking keittiö myös. Koen, että luennoilla istuminen ilman opettajan osallistuvaa toimintaa ja muistiinpanojen kirjoittaminen suoraan ylös kalvoilta ei tue minua oppijana. Koen, että erilaiset projektikurssit ja yhdessä tekeminen auttaa minua oppimaan uusia asioita helpommin ja kehittää minua oppijana. Coworking-tilat mahdollistaa sen, että voi saada palautetta ideoilleen ja se taas mahdollistaa sen, että niistä ideoista voi kehittää entistä parempia. Meillä on täällä Think Companylla hyvä tekemällä oppimisen meininki. Eli vähän niin kuin suuri filosofi Nietzsche sanoi aikoinaan, että kipu on parasta mnemoniikkaa, eli se mikä sattuu jättää vahvimman muistijäljen. Ja yliopistolla on tosi helppo vaipua sellaiseen tilaan, että vaan notkuu luennoilla ja säteilyttää itseään tiedolla, eikä oppiminen oikeastaan tapahdu sillä tavalla kovin tehokkaasti. Sen sijaan me täällä oikeasti tehdään asioita, kokeillaan juttuja, väli menee pieleen, se vähän sattuu, mutta siitä oppii parhaiten.